tässä taas. Toi Ruotsin tilanne on kyllä aika karmeita tässä jengiväkivallan osalta. Tässä on nyt juttua, että on haastateltu tällaisessa Vansposten haastatellut erästä henkilöä, että joka tilaa Malmossa murhia. Tämä mies tuo maahan kannabista ja muuta vastaavaa. Ja on sanoo, tai no, suhtautukaa epäluulolla tietenkin, että osa murhia tekevistä on niin kuin 15-16-vuotiaita. Että ja, no, tämä mies kutsuu niitä sitten aaseiksi, hyönyöiksi ja hyödyllisiksi idiooteiksi. Tuttu termi. Leninkin käytti sitä aikoinaan ja niin on moni muukin historiassa aikaisemmin ymmärtää tämän teoksen. No, tällaisia nuoria, joille voi no, antaa kannabista tai huumausainetta tai jotain no, rahaa tai muita vastaavaa arvoasemaa tai muita, niin tekee mitä tahansa. Tässä tapauksessa murhiasti. Eli aika karua tilanne tässä vaiheessa. Eli tällaista henkilöä on haastateltu, että tämä Malmon tilanne on niin kuin, no, räjähdykset, ammuskelut ja muita vastaavaa, että niin kuin kriminologitkin sanoi, että ei löydy tällaista vastaavia, että ihan yllättynyt kaikki, että joo, suurin piirtein teloitushetkiä ja muita, että tässä on aika epätoivoiseksi alettu mennä, että jotain tarvii tehdä, niin kuin Ruotsissakin ihan palkkaa kai 10 000 uutta poliisia. Jotkut yritysjohtajat puhuu sisällissodan riskistä, tai sitten, että mitä hemmettiä tulee tapahtumaan, ulkomaatkin on huomannut, että hei, täällä on jotain pahasti vialla täällä maassa. No, kannattaa jossain määrin näyttää, että ne jengit, no maahanmuuttajat auttavasti osa. Tässä on, en tiedä, onko se nyt hyvä juttu, että ne ammuskelee ja tappaa toisia, ongelma vaan, että ihmiset, tavalliset ihmiset jää tulilinjalle ja siitä tulee hemmetinmoinen sotku. Niin kuin se yhden naisenkin tapaus siinä, että se oli jonkun puolisona jollekin vähän epäilyttävälle tyypille ja virkalliset oli yrittänyt väijyttää sen, ei saanut sitä kiinni, mutta ampui sen puolison sitten siinä vaiheessa. Suurin piirtein telotustyyliä aika mukavasti. Mainittiko, että sillä oli lapsi kai vielä sylissä ja se kai onnistuttiin pelastamaan. Eli aika paskamaista suoraan sanottuna. Mutta sellaista se tuntuu olevan tässä vaiheessa. Tässäkin puhutaan, että tämä on keski-ikäinen, tai keski-ikään lähestyvä tämä haastateltava, jota tämä lehti käyttää. Että se saa paljon rahaa kannabiksesta, kato kun, no, niin kuin normaali avaraluontodokumentti, pedot tappelee reviiristä. Ja siellä, että pyrkii saamaan sillä resursseja aikaa. Eli tämähän on aika hauska tilanne sinänsä siinä vaiheessa. Eli, no, tässä niin kuin sanoin, suoraan uhreiksi joutuu ennen muuta ensimmäisen ja toisen polven maahanmuuttajat mukaan, että joo, että hautuumaalle mahtuu. Ja, no, poliisihan kyllä sanoi, että alettu saamaan hallinta, että vankeutta on annettu monille, mutta toimiiko se? Tässä on sinänsä yksi toinen artikkeli, mikä käsitti sitä, että tässä niin kuin, no, maahanmuuttajataustaiset niin kuin äitit lähtee partioimaan sinänsä. No, ihan annan tunnustusta, ainakin he yrittää jotain. Eli huomioliivellä oranssilla lähtee niin kuin Göteborgissa ja jossain Pinskaraadenin lähiöitä, mitä tässä sanotaan, vahtima, joka on niin kuin poliisin mukaan sanonut pahimman ongelmaluokituksen, että ne on siellä niin kuin yrittää saada sitä asiaa jollain tavalla haltuun. No, toivottavasti onnea vaan, mutta täällä on niinku huumeita on ja no, ne menee sitten juttelemaan ja muita vastaan. Ehkä saa osan pois. Ongelma, niinku on puhuttu, yleensä mietitään, että huumeongelma ja niinku tällaisia olisi jotain ratkaisuja. En tiedä toimiko. Suomessa on puhuttu, että kannabis voidaan laillistaa. No, mä ehkä teen jutun tästä laajemmin myöhemmin, jos tulee ajankohtaiseksi. Varmaan tuleekin. Kannabiksen laillistaminen, no okei, menisi kauppoihin ja etkin jollain tietyllä. Ja sitten se luultavasti saisi saman kuin tupakkakin tai alkoholin, niin kuin, että ei saa myydä alaikäisille ja muuta. Luuletko, että se lopettaa alaikäisille myyntiä? Ei, välitystoiminta vaan kasvaa ja niin poispäin. Eli tämä ei estä sitä, että osa nuorista tai no, aikuisistakin haluaa käyttää näitä aineita. Perusongelma, niin kuin jotkut sanoo, voi olla ne mielenterveyteen liittyviä ongelmia tai muita vastaavaa. Niin kuin, jos ihmiset haluaa käyttää näitä aineita, oletko sinä yrittänyt esimerkiksi, jos joku leikki sukulainen, joka esimerkiksi käyttää aineita, tai vaikka on ylipainoinen tai lihava, oletko sinä yrittänyt saada hänen ruokavaliotaan kuntoon? Ei taida onnistuukaan. Jos kuvittelet, että on ollut ratkaisu, niin yritäpä sitä saada tässä vaiheessa. Ensin saada omat sukulaiset huolehtimaan terveydestään. Joo, ei välttämättä ihan helposti onnistu. Eli
eli se mielenterveysongelma ja muuta. Ja siellä siis tässä nyt oikein on, jotkut sanoo, että niinku osa näistä jengiläisistä, niinku, no, ne ei, niinku, niillä puuttuu joidenkin mukaan ihan empatia tai muita vastaavaa, että ja rikolliset käyttää alaikäisiä, koska rangaistukset on lievempiä, että jotkut poliisit puhuu, että on nähnyt nuoria 12-13-vuotiaita, jotka käsittelee huumeita sinänsä. Ja tässä vaiheessa näitä äitejä on uhkailtu siinä vaiheessa. Ja ajatelkaa, jossain tapauksessa riippuvuus on niin kova, että yksinkertaisesti ne ei vaan saa niitä pois. Mäkin olen lukenut joitain kirjallisuuksia, jotka käsittelee alkoholiongelmaisia ja muita. Vaikka vanhemmat kuinka yrittää, ei, se nuori, mä haluan mieluummin käyttää noita aineita, koska se on paljon mukavempaa. Ja kaikki rahat ja muita, mitä se sanoo, se pyrkii ottamaan, että se saisi sitä. Se on aika mielenkiintoinen tilanne. Ihminen ei vain lopeta sitä käyttöä. Ja tässä tapauksessa nämä rikolliset saa sitä sen rahan. En tiedä, antaako se laillinen kannabiskauppa sitä vähentämään, mutta... Ja niin kuin puhuin aiemmin, Ruotsissa esimerkiksi, jos päästötodistusta yli puolet ei saa jossain tapauksessa ihan valtavasti enemmän, ja niillä ei ole mitään mahdollisuutta kouluttautua ammattiin. Ei ole mitään taitoja, tahtoa tehdä sitä tai muita tässä vaiheessa. Ja sitten ne katsoo, että joku vierempi tuttu niin kuin pärjää rikollisella elämällä paremmin. Ajattelee, että mitä mulla on menetettävää, ja tässä ottaa sen hemmetinmoisen riskin. Ja no, sillä on sitten tiettyjä seurauksia. Eli aika pahasti on mennyt, kun miettii oikeasti. Toi, varsinkin toi palkkamurha, että alkaa niin kuin 15-16 vuotta, jos tää nyt pitää paikkansa ja jostain syystä pitäisin jossain määrin uskottavan. Ton ikäisiä aletaan käyttää palkkamurhia suurin piirtein. Menee ja ammut toi henkilö, niin saat tän jotain verran rahaa tai jotain vastaavaa. Saat kannabista tai jotain aineita tämän takia. Tai sun velkas annetaan anteeksi, Meksikossakin tätä käytetään. Tai sitten joku sanoo, että jos et tee, niin joku toinen tulee ja tekee sulle hemmetin ikävän jutun. Ja sitten annetaan aseita, niitä tuntuu olevan, tai käsikronaatteja tai jotain muuta vastaavia. Sehän on aika hauska tilanne tässä vaiheessa. Tai oikein, saat huumeita, jos teet tämän, ja siellä niinku oli se yksi tuomio juttu, että todistajaa peloteltiin. Todistaja näki pahoinpitelyn, mutta sitten kun se ajatteli todistaa, niin se yritettiin murhata. Niinku ammuta automaattia siellä kämpän kohdalla. Kyllä mä pitäisin sitä aika murhayrityksenä, niin se reagoitiin. Mieti, jos rupeat todistamaan rikollisten välisiä tappeluita, niin sut murhataan. Siinä on aika mielenkiintoinen tilanne oikeasti. Eli Ruotsin jengin väkivalta on niin kuin hyvin karkaamassa käsistä ja tässä nähdään nyt niitä pahoimpia aspekteja, mitä siitä tulee. Saa nähdä, miten pahaksi menee ennen kuin se loppuu. Itse asiassa luultavammin aika pahaksi. Me seurataan sitä Amerikan meininkiä tässä seuraavat vuosikymmenen, kunnes ne vanhenee siellä ne ihmiset. Sitten se rupeaa rauhoittumaan, kun yksinkertaisesti on niin vanha, ettei ne enää jaksa kovin paljon tehdä. Joo, sitä odotellessa. Tässä kaikki. Jatko.